kiinnostaako sinua ihmisten parissa työskentely, työhyvinvoinnin ja osaamisen kehittäminen tai vaikkapa työntekijöiden auttaminen ja työsuhdeasioiden parissa työskentely? Oletko vaihtamassa alaa ja haluaisit hankkia kokemusta ja työllistyä henkilöstöhallinnon tehtäviin tai HR-tiimin jäseneksi? Nyt sinulla on mahdollisuus kouluttautua HR-assistentiksi Kokkolassa. Toteutuksesta vastaa Osuva Koulutus Oy. Lämpimästi tervetuloa seuraamaan suoraa T-live-lähetystä työvoimakoulutuksesta. Osallistu keskusteluun striimin yhteydessä olevan chat-ikkunan kautta. Poimi niitä kysymyksiäni mukaan lähetykseen myöhemmin vieraileni vastattavaksi. Tämä HR-assistenttikoulutus toteutetaan työvoimakoulutuksena. Työvoimakoulutus on työttömille ja työttömyysuhan alaisille tarkoitettua aikuiskoulutusta. Työttömyysuhan alaisia ovat esimerkiksi lomautetut, osa-aikaisessa työsuhteessa olevat, määräaikaisessa työsuhteessa olevat, joiden työsuhde on päättymässä, sekä opiskelijat, joiden opinnot ovat päättymässä. Jos et ole varma, täytätkö hakuehdot, ota yhteys TE-toimistoon. Valintakoulutukseen tehdään hakemuksen, haastattelun ja mahdollisen soveltuvuuskokeen perusteella. Koulutus voi sisältää lähi- ja etäopetusta sekä itsenäistä opiskelua, mutta merkittävä osa oppimisesta tapahtuu opiskeltavan alan työpaikoilla. Työssä oppimisjakso on myös hyvä mahdollisuus luoda yhteyksiä alan työnantajiin ja siten nopeuttaa omaa työllistymistäsi. Tervetuloa studioon kanssani keskustelemaan kouluttaja Irma Ikäheimo. Kiitos. No Irma, aloitetaan ihan tälleen niin kuin helposti, että olette siis kouluttamassa HR-assistentteja, niin mitä kuuluu HR-assistentin työkuvaan nykyään? Riippuu aika paljon työpaikasta, tulevasta työnantajasta. Jos on kyseessä pieni yritys, niin HR-assistentti voi olla itse asiassa aika suuressakin roolissa. Eli monesti on joku HR-tehtävistä vastaava henkilö ja hän toimii siellä sitten tietyssä osassa HR-assistenttina esimerkiksi rekrytoinnin parissa tai hän hoitaa prosesseja, hän on yhteydessä tukihenkilönä esihenkilöille. Ja sitten isossa organisaatiossa voi olla näin, että ne HR-osastot ovat suuria, siellä voi olla useita henkilöitä, jopa kymmeniä henkilöitä, jolloin HR-assistentille saattaa tulla yksi näistä henkilöstöhallinnon prosessiosa-alueista vaan vastattavaksi vaikkapa rekrytointiprosessi tai matkajärjestelyt tai koulutusten suunnittelu. Kuulostaa siis todella monipuoliselta. No, koulutus on siis suunnattu Keski-Pohjanmaan alueen työttömille ja työttömyysuhan alaisille, niin puhutaan nyt kuitenkin vielä näistä henkilökohtaisista attribuuteista, niin minkälaisille ihmisille tämä koulutus soveltuu? No sanotaan, että hyvin monenlaisille. Eli me toivotaan hakijoita hyvin laajalla, pitkällä työkokemuksella tai sitten alalta, niin kuin sanoit juuri aikaisemmin, vasta valmistuneita. Tulee olla kiinnostunut. HR-työ on myös tietyllä tavalla aika prosessimaista työskentelyä, eli kun HR-asioita lähdetään suunnittelemaan ja johtamaan, niin se on myös prosessi. Se lähtee sieltä ihmisen työuran kaarelta, alkuvaiheesta aina siihen saakka, kun hän lopettaa palvelusuhteessa ja tehdään vaikkapa lähtöhaastattelu. Eli siihen sisältyy aika monenlaisia, jolloin henkilö, joka on hyvin niin kuin kiinnostunut ihmisten kanssa toimimisesta, mutta siellä prosessissa saatetaan tarvita myös henkilöitä, jotka on hyviä suunnittelemaan järjestelmiä tai tutkimusta tai rakentamaan viestintää ja digitalisaatio hyödyntäen. Eli ei voi sanoa, että on yksi yhdentyyppinen persoonallisuus tai koulutus, millä tähän tehtävään tullaan, vaan siihen voidaan tulla hyvin monenlaisilla taustoilla ja mitä enemmän on näkökulmia ja osaamista, niin itse asiassa sitä parempi saattaa olla siellä HR-arjessa työntekijänä. No mennään syvemmälle tähän ihan koulutukseen ja koulutuksen sisältöön, niin minkälaisista osista tämä koulutus muodostuu? No me lähdetään toki siitä, että opiskelija perehtyy siihen HR-tehtäväkentän kokonaisuuteen. Me lähdetään ihan niistä HR-prosesseista, niin kuin mainitsin jo. Sitten me puhutaan HR-lainsäädännöstä, sen tuntemus, koska monestikin esihenkilöt tulee HR-osastolta kysymään, että miten tämä laki esimerkiksi tulkitaan tai miten meidän talon strategiaa ja säädöksiä, some-ohjeistusta tulkitaan. Niin se on monesti HR-osasto, johon otetaan yhteyttä esihenkilön tukena ollaan silloin siinä.
Sitten meillä on siellä viestintää, koska HR on monesti mukana joko suunnittelemassa tai toteuttamassa henkilöstölle sisäistä viestintää. Ja siinä prosessissa on hyvin monentyyppisiä vaiheita. Siinä on rekrytointiin liittyvät asiat ja sitten siitä, kun työsopimusta tai työsuhdetta ollaan aloittamassa, perehdyttämisen, kehityskeskustelujen prosesseja. Näitä kaikkia kokonaisuuksia me tullaan siinä koulutuksessa avaamaan ja syventämään. Meillä on käytössämme muun muassa Riitta Viitalan kirja, eli me tullaan käymään ihan systemaattisesti myös niin kuin teoria-asioita näissä. Ja tietysti meidän huippuasiantuntijat, jotka tulee kouluttamaan myös meidän niin kuin KP-edun ulkopuolelta, eli Osuva koulutus on koulutuksen tuottaja ja KP-edu toteuttaa sitä, niin meillä on hyvin paljon ulkopuolisia asiantuntijoita, jotka sitten syventää näitä teemoja, mitkä sitten löytyy kyllä myös siltä meidän hakemuksesta hyvin niin kuin avattuna, että minkä tyyppisiä teemoja me tullaan koulutuksessa käsittelemään. Mutta hyvin paljon siinä myös ollaan yhteydessä toistemme kanssa. Eli me kohdataan siellä, ryhmäydytään siellä koulutuksessa ja verkostoidutaan HR-ihmisten kanssa. Meidän opiskelijat saavat Henry ry:n eli henkilöstöasiantuntijoiden jäsenyyden, jolloin pääsee sitten verkostoitumaan Keski-Pohjanmaan alueen HR-ihmisten kanssa. Ja tietenkin työssäoppimisjaksolla sitten tullaan tutustumaan työkäyttäytymiseen, mitä hyvä työkäyttäytyminen, työelämässä toimiminen, tiimityöskentely, taidot ja niin edelleen käytännön tasolla. No, mähän ihan hengästyin, kun mä kuuntelin tätä. Siis kuulostaa todella laajalta kokonaisuudelta. Ja tästä onkin hyvä aasinsilta sitten sellaisen, että no, minkälaisia taitoja erityisesti tässä koulutuksessa lähdetään niin kuin vahvistamaan? Sanoit, että on kuitenkin hyvä, että olisi vähän jonkinlaista niin kuin kokemusta etukäteen, niin onko erityistä, mitä vielä niin kuin vahvistetaan tässä koulutuksen aikana? No, toistan itseni, korostan nimenomaan sitä HR-prosessin ymmärtämystä. Eli HR-osasto tekee HR-prosessiin liittyviä tehtäviä ja laatuosasto tekee jotain laatuprosesseihin liittyviä asioita. Eli kyllä me avataan se kokonaisuus ja ihminen, koulutukseen tuleva henkilö, niin on hyvä jo esimerkiksi hakuvaiheessa tunnistaa niitä omia vahvuuksiaan. Ja niitä me lähdetään myös siellä koulutuksen alkuvaiheessa vielä sitten kaivelemaan, että mitkä on erityisesti hakijan vahvuudet ja minkä tyyppisiin tehtäviin hän ehkä tulevaisuudessa tavoittelee. Minkä tyyppistä työpaikkaa, onko julkinen sektori, yksityinen sektori, iso vai pieni organisaatio, jotta hän itse tavallaan osaa rakentaa josta omaa tulevaa urapolkuaan. Eli hyvin yksilöllistä ohjausta tulevat saamaan. Kuulostaa hyvältä. No, tässä on nyt kerrottu, että työvoimakoulutuksessa on pohjakoulutusvaatimus ja joko alempi korkeakoulututkinto tai esimerkiksi tradenomin tai merkonomin koulutus ja vähintään 5 vuoden kokemus henkilöstötyöstä tai taloushallinnosta, niin onko teillä muita vaatimuksia, että hakija hyväksytään koulutukseen mukaan? Sanoisin näin, että me toivomme hyvin monenlaisella taustalla olevia henkilöitä. Eli toivoisin, että kaikki, jotka kiinnostuu tästä, hakevat. Lähdetään siitä liikkeelle. Nämä peruskriteerit saattaa tuntua jostakusta, että en mä voi hakea, mutta mä nimenomaan kannustan, että kaikki, joita vähänkään HR-työ kiinnostaa ja haluaisi tutustua siihen toimialaan, siihen tehtäväkenttään, haluaisi lähteä työssä oppimaan ja kokeilemaan myös käytännössä ja näkemään, mitä se HR-työ on, niin hakekaa ihmeessä. Tämä pohjakoulutusvaatimus ei missään nimessä saa rajata, etteikö voisi hakea. Ja jos on 5 vuotta työkokemusta taustalla, niin se tavoite näissä kriteereissä, mitä me on tuonne kirjattu, on se, että hakijalla olisi jonkunlainen käsitys organisaatioista, miten ne toimii, mitä tarkoittaa organisaatiossa johtaminen tai strategiatyö, mitä tarkoittaa esihenkilötyö. Eli jos ei ollut missään vaiheessa yhtään niin kuin työelämässä kiinni, niin sulla ei myöskään henkilökohtaisella tasolla ole tuntemusta HR-järjestelmästä. Eli meillähän kaikilla, jotka ollaan oltu jollakin tavalla työelämässä, niin meillä on jo käsitys, mitä HR-työ on. Me ollaan laitettu omia tietojamme, koulutustietoja, taustatietoja HR-järjestelmiin. Meille on saattanut tulla jo ikälisiä ja me ollaan anottu lomia tai vanhempainvapaita ja niin edelleen. Eli me ollaan silloin jo tutustuttu HR-työhön työntekijän näkökulmasta. Hyvä, että painotit, että ei kuitenkaan kannata niin kuin itseänsä laskea pois, jos ei ole tätä koulutusta. No, puhutaan seuraavaksi sitten kielitaidosta. Keski-Pohjanmaakin on hyvin kaksikielistä ja jopa monikielistä, että ruotsi ja englanti on myös vahvaa. Niin minkälaista kielitaitoa vaaditaan, että pärjää koulutuksesta ja mitä kielitaitoa tarvitaan teillä työelämässä?
Niin kuin mainitsit, me olemme hyvin monikulttuurinen alue, tämä länsirannikko. Ja sen takia meillä on tuolla hakukriteereissä toki tuo B1-vaatimus, koska koulutusta me järjestämme vain suomen kielellä. Mutta se ei tarkoita sitä, että etteikö kannata hakea, vaikka olisi joku muu kuin suomi tai ruotsi tai joku niin kuin äidinkielenä, koska meillä koko ajan lisääntyy kansainvälinen työvoima yrityksissä ja yhteisöissä, ja me tullaan tarvitsemaan myös HR-osastoilla, HR-tehtävissä yhä enemmän kansainvälisiä osaajia. Eli siinä mielessä myös kannustan siihen, että vaikka kielitaitovaatimus on, niin kannattaa ehdottomasti hakea, jos pystyy osallistumaan koulutukseen niin, että ymmärtää suomen kielellä toteutetun opetuksen. No, mainitsin tuossa alussa, kun puhuin työvoimakoulutuksessa, että merkittävä osa toteutuu siellä työpaikoilla. Niin miten työssäoppimisjakso on nyt teidän koulutuksessa järjestetty? No, me olemme saaneet todella paljon hyviä vihjeitä ja mä olen moneen kertaan käynyt keskustelua edellisen ryhmän kanssa ja lähdetty tätä niin sanottua kakkospilottia sitten kehittämään sen puolesta. Me olemme saaneet hyvää palautetta viimevuotisen ryhmän työssäoppimispaikoista ja meillä on jo useampia nimiä. Meillä on muun muassa Besthalia ja Pouttu ja Fresh, jotka ovat sanoneet, että tervetuloa. Ei tarkoita sitä, että työssäoppimispaikka olisi automaattisesti valmis, vaan sinne mennään kyllä ihan hakuprosessin ja haastattelujen kautta, joka sekin antaa hyvää pohjaa sitten työllistymiselle, kun saa harjoitella sitä hakuprosessia. Eli me ollaan oltu paljon yhteydessä alueen HR-ihmisten ja yritysten kanssa, ja meillä on nyt laajempaa pohjaa siihen, että kehen alusta asti työssäoppijat voivat ottaa yhteyttä. Ja hyvä, kun mainitsit tämän edellisen vuoden koulutuksen, koska me saammekin kuulla sitten tässä haastattelussa vielä sinun jälkeesi, niin tätä edellisten koulutuksen läpikäynyttä, niin jos haluaa nyt erityisesti sinne chattiin laittaa jotakin kysymyksiä, niin kannattaa laittaa tulemaan. No, tässä vielä viimeiseksi, ennen kuin vaihdetaan vierasta, niin kysyn sinulta, Irma, että mitä erityisesti odotat näiltä hakijoilta, että mitä haluat nähdä näissä hakemuksissa? Sieltä olisi hyvä tulla esille jollakin tavalla asenne, millä asenteilla on tulossa tähän koulutukseen, mitkä on omat uratoiveet, mitä annettavaa, mitä lisäarvoa minusta voisi olla koulutuksessa tälle ryhmälle, koska todella paljon siinä koulutuksen ensimmäisten viikkojen aikana, mitkä syvennetään ja laajennetaan tätä HR-osaamista koulutuksen aikana, niin alussa tapahtuu todella paljon verkostoitumista ja siinä tulee jo sitä ymmärrystä, että HR ei tee yksin töitä, vaan HR pitää olla niin kuin koko ajan tekemässä verkostossa ja yhtenä merkittävänä lisäarvon tuottajana sille HR-verkostolle. Eli perusteluita, niitä me nimenomaan painotetaan ja arvotetaan siellä, että miten minä ymmärrän oman roolini siellä tulevassa HR-tehtävässä. On hyvä mainita niistä omista uratoiveista, ja niin kuin aikaisemmin jo sanoin, onko se minkä tyyppinen, onko se julkinen vai yksityinen sektori, mihin ehkä tulevaisuudessa haluaisi, koska silloin meidän on myös helpompi lähteä haarukoimaan sitä matchausta niihin mahdollisiin työssäoppimispaikkoihin. Kannattaa aina niitä omia vahvuuksia mahdollisimman paljon oppia tunnistamaan ja kuvata niitä siinä hakemuksessa, mihin olen menossa ja missä olen erityisen hyvä. Kiitos, Irma. Nämä oli erinomaisen hyviä vinkkejä nyt tähän hakemusprosessiin. Jatketaan sinun kanssasi keskustelua myöhemmin, kun katsotaan niitä chat-kysymyksiä. Kiitos. Kiitos. Ja chatista puheen ollen, niin kuin tuossa äsken jo sanoinkin, niin muistattehan, että teillä on vielä mahdollisuus laittaa niitä teitä askarruttavia kysymyksiä sinne chattiin. Me vastaamme niihin lähetyksen loppupuolella. Ja seuraavaksi saadaankin kuulla vähän kokemuksia viime vuoden koulutuksesta, kun vieraakseni saapuu Tiina Harjupatana. Tiina, tervetuloa lähetykseen mukaan. Kiitos. Työskentelet tällä hetkellä siis työhönvalmentajana Kokkolan kaupungilla ja kävit tämän koulutuksen viime vuonna läpi, niin minkälaisella taustalla hait mukaan tähän koulutukseen ja ennen kaikkea kiinnostaa, että mikä sai sinut kiinnostumaan tästä koulutuksesta ja teit sen päätöksen, että tähän mä haen? Joo, eli mähän tuun keittiötaustaisena, eli mulla ei ole niin sanotusti toimistotaustaa juuri ollenkaan. Ja
mulla tuli alanvaihto sitten eteen ja mä näin tämän koulutuksen. Tässä koulutussisältö oli sellainen, joka kiinnosti mua todella paljon. Ja vaikka mulla ei korkeakoulututkintoa olekaan, niin mä päätin laittaa hakemuksen sisään ja mut valittiin. No, sinähän olet nyt sitten erinomainen esimerkki tuosta, mitä Irma sanoikin, että ei kannata miettiä sitä pohjakoulutusvaatimusta, vaan rohkeasti vaan laittaa se Kyllä. hakemus Pitää tulemaan. Uskoa itsensä. Tämä on hyvä neuvo. No, kun mietitään tätä viime vuoden koulutusta, niin mikä jäi sinulle päällimmäisenä mieleen tästä koko koulutuksesta? No, kyllä niin kuin se HR-kentän pohjatyö, eli sai laaja-alaisesti, koska mä tulin aivan eri niin kuin alalta, niin kyllä mä sain tästä hyvän pohjan tästä koulutuksesta niin kuin sinne työelämään, mitä pystyy sitten siellä ruveta sitten niin kuin lisäämään tavallaan sitä kokemusta, että se kokemushan tulee työelämässä, mutta tästä tulee erittäin hyvä pohja. No, mietitään nyt tätä koulutusta, niin mikä oli sinun mielestäsi parasta tässä koulutuksessa? No, ehdottomasti meidän ryhmä, mutta myös sitten luennoitsijat ja koulutussisältö ja se verkostoituminen, eli ammatillinen verkostoituminen, että ne oli kyllä, ei ollut vain yhtä, mutta oli useampi paras kohta. No, mainitsit heti ensimmäisenä tämän ryhmän, niin miten, voitko kertoa, että miten tämä ryhmäytyminen, Irma puhui siinäkin tuossa aikaisemmin, niin miten se teidän kanssa toteutui siellä koulutuksessa? No, meidän ryhmäytyminen tapahtui luonnollisesti, eli me hitsauduttiin kyllä todella nopeasti yhteen ja ollaan tänä päivänäkin muutaman kanssa yhteydessä, että tuli ihan ystävyyssuhteita sieltä jopa, ja se tuki sitten niinä päivinä, kun oltiin niin kuin tai työssä oppimassa, niin sitten soittoa vaan kaverille ja täällä on tällainen tilanne, miten sulla siellä ja kyllä se ryhmän tuki oli siinä se iso juttu myös. Kuulostaa hyvältä. No, tässä kun puhuttiin, että ryhmältä saa sitä tukea, niin mietitään niitä haasteita. Mikä oli haasteellisinta tässä koulutuksessa tai työssä oppimisessa? Joo, kyllä haasteena oli se työssäoppimispaikan niin kuin löytyminen ja sitten myös se saaminen, että se vaati kyllä aika paljon työtä. Miten sait tukea sitten siihen koulutuksesta? Sain tukea kyllä, että kouluttaja oli siinä apuna ja ehdotti paikkoja, mistä kannattaa kysyä. Ja sitten mä itsenäisesti kyllä myös soittelin ja laitoin sähköposteja ja sillä suhteessa, mutta tuli myös apu kouluttajalta. No, nyt ollaan puhuttu sitä, mikä oli parasta ja mikä oli haasteellisinta, niin mikä ehkä yllätti sinut eniten tässä koulutuksessa? No, kyllä mä, jos puhutaan sanana yllätti, niin kyllä se yllätti se työssä harjoittelupaikan saaminen ja sen vaikeus, että ehdottomasti se vaikeus siinä. Se oli ehkä semmoinen yllätys. No, minkälaista tunnetta sulle jäi siitä työssäoppimisjaksosta? Kuitenkin yllätti, että se oli vaikea saada, mutta sait sen paikan ja pääsit harjoittelemaan, niin miten sait myös laitettua näitä, mitä olet koulutuksessa oppinut, niin sitten käytäntöön siellä työssä työpaikalla? Joo, mun henkilökohtaisesti mä sain hyvän tuen 3K-hankkeelta parilta henkilöltä sieltä, että mä sitten konsultoin heitä aika pitkälti, toki tietysti Irmaa kouluttajaa konsultoin myös asioissa, mutta sitten vaan itse tekemällä ja tietoa hakemalla, että tämä HR-kenttähän kuuluu paljon se itsenäisesti tiedon hakeminen ja se on aika itsenäistä työtä, mutta koin, että se meni mun mielestä hienosti ja sain kyllä työnantajaltakin hyvää palautetta, että oli ihan hyvä suoritus. Ja siitä sait kipinän sitten hakea eteenpäin. Kyllä. No, sanoit, että se on aika lailla itsenäistä tekemistä tämä HR-assistentin työ, niin mikä on sun paras vinkki heille, jotka nyt miettii tähän koulutukseen hakeutumista? Joo, kyllä paras vinkki on se, että kannattaa jo niin kuin pohtia sitä, että minne haluaisi mennä työssä oppimaan. Ja vähän, että haluaako pieneen vai isoon organisaatioon ja minkälaisia työtehtäviä niin kuin haluaisi siellä tehdä. Että HR-kenttähän kuuluu aika laajasti
niin kuin palkanlaskentaa, siellä voi olla järjestelmien ja työhyvinvointia, rekrytointia, että mikä niistä aiheista kiinnostaa eniten ja sitten niin kuin sitä miettiä. Mitä sä pääsit eniten tekemään siellä sun harjoittelupaikassa? No, mä käytännössä aloitin aika tyhjästä, eli mun työssä oppimispaikassa ei ollut HR:ää ja siellä ei ollut mitään järjestelmiä eikä tällaisia niin kuin valmiina, että kyllä mä lähdin kokoamaan sitä ihan tyhjästä. Ja mulla on siellä sellainen, että mä tein kehityskeskustelupohjan ja sitten tyhjypäivän suunnittelua ja käytännössä mulla oli niin kuin siinä ne mun työtehtävät sitten. Että, ja sitten tosiaan SGS-auditoinnin, niin kuin auditointiin osallistuin sitten siinä HR-kentässä, että vuosikello HR:ään ja sellaista, niin kuin mä sanoisin, että perus niitä töitä varmastikin. Toki sitten henkilökunnan kanssa keskustelua ja juttelua, että semmoista puolin ja toisin pallottelua. No, minulle kuulostaa ainakin siltä, että pääsit todella monipuolisesti laittamaan niin kuin käytäntöön nämä opit, mitä tässä koulutuksen aikana tuli siellä, jos ihan tyhjästä kyllä lähdit. Ja kiva kuulla, että sait hyvää palautettakin myös sieltä. Kyllä. No, miksi suosittelisit koulutusta muille ihmisille? No, mä suosittelisin tätä sen takia, että tässä on paljon mahdollisuuksia. Tässä oli mulle paljon mahdollisuuksia, tässä voi olla tulevalle hakijalle paljon mahdollisuuksia ja tässä on työllistymismahdollisuus sekä se, että HR-kentän pohjatyö tulee hyvin laajasti niin kuin esille. Tästä saa hyvän pohjan sinne jatkoon. Kiitos. Kiitos Tiina haastattelusta. Kiitos. Katsotaan seuraavaksi niitä teidän lähettämiä kysymyksiä ja sieltä chatin puolelta. Ja ihan pieni hetki, niin saadaan Irma vielä tähän mukaan vastaamaan niihin kysymyksiin. Ja tervetuloa takaisin ja tervetuloa Irma takaisin. Kiitos. Täällä onkin hyvin käynyt chatissa kysymyksiä tullut. Otetaan ekaksi nämä ennakkokysymykset. Eli lähetykseen on siis tullut pari ennakkokysymystä. Ensimmäinen on, että ketkä ovat koulutuksen valinnassa etusijalla, että millä perusteella siihen valitaan? Irma. No, nimenomaan tuo, mitä aikaisemmin sanoin, että se oma perustelu, omat vahvuudet, mitä näkisin tuottavani sinne HR-työhön ja semmoinen oma urasuunnittelu tavallaan, että me selkeästi niin kuin nähdään siinä valintaprosessivaiheessa ja sitten myös haastattelussa, että ihmisellä on toive joko vaihtaa alaa tai on selkeästi oma ura siellä niin kuin rakentumassa tai se, että on esimerkiksi muuttamassa paikkakuntaa ja on selkeästi hakeutumassa sitten sinne HR-tehtäviin, niin tänne voi tulla päivittämään sitten myös sitä HR-osaamista. Kiitos. Seuraava ennakkokysymys on näin, että onko työharjoittelupaikasta tarkkoja vaatimuksia? Irma. Ihan en saanut kiinni siitä kysymyksestä, mutta niin kuin Tiina tuossa hyvin äsken kuvasi, että voi olla myös yritys, jossa ei ole HR-järjestelmiä valmiina, mutta meillä on paljon tällä alueella sellaisia mikrokokoluokkaa tai PK-sektoriyrityksiä, jotka on hyvin voimakkaalla kasvu-uralla. Ja itse asiassa sitä HR pitäisi silloin, niin kuin Tiina oli tekemässä, niin kuin aloittaa valmistelemaan niitä prosesseja ja järjestelmiä ennen kuin se kasvuloikka tapahtuu, jolloin se yritys voi olla niin kuin myös pieni. Luulen, että tämä oli aika hyvä vastaus tähän nimenomaan, että ja erinomainen esimerkki siitä, että ei ollut minkäänlaista HR, että voi olla myös tällaisesta kyse, että ei tarvitse vain ajatella isoja organisaatioita. Katja kyselee täällä, että koulutuksen sisältyy 14 viikon työharjoittelu. Mihin kohtaan opiskeluja tämä tulisi ja voiko tämä jakaa kahteen osaan, että olisi vaikka kaksi eri työpaikkaa? Jälkimmäiseen kysymykseen kyllä, eli voi olla kaksi eri paikkaa. Ja työssäoppimisjaksohan jakaantuu kahteen jaksoon, eli heinäkuu on opiskelijoilla vapaata. Työssäoppiminen alkaa siellä kesäkuun alkupuolella, on kesäkuun loppuun, ja sitten toinen jakso alkaa siellä elokuussa. Ja siihen alkuun näin ollen mahtuu siitä huhtikuun alusta kesäkuun alkuun niin sanottuja teoriaopintoja ja tähän HR-kenttään, ja niin kuin Tiina mainitsi tuossa, niin kuin järjestelmiä siihen ryhmäytymiseen ja verkoston laajentamiseen liittyvä jakso. Eli me ollaan niin kuin ne ensimmäiset pari kuukautta siinä, niin hyvin tiiviisti oppilaitosympäristössä, joka ei tarkoita sitä, että oltaisiin joka päivä koulussa siellä fyysisesti
paikan päällä kuin Opedulla. Mutta osuva koulutus järjestää sitten myös niin kuin etäyhteydellä tai webinaareja ja ollaan Teamsin kautta sitten kuulemassa myös etäkouluttajia ja niin edelleen. Mutta vasta sen intensiivijakson, sen niin kuin perehdytysjakson jälkeen lähdetään ensimmäiselle työssäoppimisjaksolle. Hyvä, kun mainitsit, että on myös tällaista hybridiä ja etätyöskentelyä, nimittäin tätä lähetystä katsoo joku vaasalainen, joka miettii, että voiko koulutukseen hakea vaikka asuu Vaasassa, mutta pääsisi tarvittaessa kulkemaan ja myöskin järjestämään majoituksen Keski-Pohjanmaalle. No mitäpä Tiina sanot? Ehdottomasti voi, kyllä. Samoin vastaan minä. Eli meillä on edellisessä ryhmässäkin, eli Tiinalla oli yksi opiskelijakollega, joka oli vähän kauempaa. Ja hänellä oli hyvät valmiudet osallistua etänä. Tämä koulutus järjestetään lähiopetuksena. Mä korostan edelleen, että sitä lähiopetuksen merkitystä nimenomaan tämän ryhmäytymisen, mitä niin kuin kaikki opiskelijat sanoivat, että niissä verkostokeskusteluissa ja siellä ryhmän sisällä tapahtuu se oppiminen, koska me integroidaan näitä opiskelijoita myös meillä esimerkiksi liiketoiminnan erikoisammattitutkinto, jossa on HR-päälliköitä. Ja siellä niin kun pidetään pitchauspuheita, eli siellä että työssäoppimispaikkoja rakentuu myös. Tiina on hyvä esimerkki siitä, että kun hän kohtasi erään hankkeen seminaarissa tulevan työssäoppimispaikkansa omistajan, niin hän pitchauspuheessaan itsensä möi tälle yritykselle. Ja, hyvä Tiina. Ja tätä me korostetaan, että miksi lähiopetukseen kannattaa osallistua. Joo. Kyllä verkko-opintoina voi tänä päivänä suorittaa melkein mitä vaan, mutta siitä jää todella paljon pois sitä oman ammatillisuuden kasvamista ja sitä HR-verkoston niin kuin uimista tavallaan. Ja sitten toisaalta se, että meillä on myös joitakin koulutuspäiviä, joihin on pakko, jos aikoo suorittaa esimerkiksi työhyvinvointikorttikoulutuksen, joka teilläkin oli siellä koulutuksessa mukana, niin se on vain lähiopetuksena. Hyvä tietää. Mira pohtii, että mihin HR-järjestelmiin koulutuksessa pääsee tutustumaan? Pystytkö tähän nyt näin vastaamaan vai vastataanko kirjallisesti myöhemmin lähetyksen jälkeen? No HR-järjestelmiä on useita satoja. Ja juuri tuossa aamulla esimerkiksi Tiinan kanssa keskusteltiin, niin jo yksistämme niin kuin tunnistettiin omasta työstämme ja eri työssä oppimispaikoista ja työelämästämme niin useita kymmeniä. Eli en lähtisi nimeämään niin kuin yhtään, koska itse asiassa siellä työssä oppimispaikassa tutustutaan nimenomaan siellä niihin järjestelmien käytäntöön. Me toki koulutuksessa sitten tuodaan tutuksi. Esimerkiksi meillä oli muutamia eri järjestelmätoimittajia, jotka tulee webinaarille esittelemään omaansa ja niin edelleen. No Tiina, täällä on tullut sinulle kysymys. Oliko vaikea vaihtaa ihan kokonaan eri alalta HR-assistentiksi ja miten löysit työpaikan tai harjoittelupaikan, niin ehditkin jo tässä vähän vastatakin sitä, että se oli vähän kiven alla se hakeminen, mutta Irmakin tässä kertoi, että kävit rohkeasti itseäsi pitchaamassa, mutta tämä oli mielenkiintoinen kysymys. Oliko vaikea vaihtaa alaa? No mun täytyy sanoa, että ei ollut, koska jos uskoo itseensä, niin silloin mikään ei ole liian vaikea. Erinomaisesti sanottu. Vielä pari kysymystä tästä. Katja kysyy, Irma, montako hakijaa valitaan koulutukseen mukaan? 12 paikkaa on tähän koulutukseen, samoin kuin viime vuonna. Yes. Ja sitten vielä yksi nimimerkkeitä tiedustelen, että jos se on vaadittu 5 vuotta kokemusta henkilöstöalalla, niin saako tästä koulutuksesta HR-assistentiksi vielä jotain lisäarvoa? HR-kenttä muuttuu ja niin kuin koko työelämä muuttuu yhä nopeammin. Kyllä. Niin jos sanotaan näin, että jos on olemassa joku vaikka tutkinto 5 vuoden takaa tai 10 vuoden takaa, niin kyllä tässä välissä on jo niin kuin järjestelmät ja HR:n digitalisoituminen ja tiedolla johtamiset, semmoisia teemoja, jotka on tänä päivänä ehkä vähän eri tasolla kuin silloin aikaisemmin. Ja sanoisin näin, että elinikäisen oppimisen sanansaattajana sanoisin, että koskaan ei koulutus mene hukkaan. Hyvä. Täällä vielä yksi kysymys tuli, että onko koulutus mahdollista suorittaa täysin etänä, ja tähän me saatiin jo vastaus, että ei ihan kyllä kykene täysin etänä. Varmasti voi hakea, vaikka asuu Etelä-Suomessa, mutta sitten täytyy olla mahdollisuus siihen. Kyllä. Yes. No mut hei, kiitos teille kysymyksistä. Ja niitä voi laittaa edelleenkin sinne chattiin. Jatkamme niihin vastaamista kirjallisesti vielä 10 minuuttia tämän lähetyksen jälkeenkin. Nyt ollaan siinä tilanteessa tässä lähetyksessä, että on viimeinen kysymys teille molemmille.
Ja se kysymys on... Ei enää tarvitse jännittää. Miksi kannattaa hakea mukaan tähän koulutukseen? Sanoitte tuossa aikaisemmin, miksi suosittelet, mutta vielä tällainen kiteytys. Miksi kannattaa hakea mukaan? Ole hyvä, Tiina. Kiitos. Mä jäädyin ehkä nyt vähän sen, mutta mä suosittelen, tai miksi kannattaa hakea tätä mukaan, niin mä sanon vaan tähän, että usko itseesi, ole rohkea. Että tällä koulutuksella on todella paljon mahdollisuuksia, tai oli mulle, sillä voi olla myös sulla. Mun mielestä tuosta ei ole jäätymisestä tietoa, ei hätää. Ja vielä sitten koukuttajan näkökulmasta, niin miksi kannattaa hakeutua mukaan? No tänä päivänä kaikissa työtehtävissä tarvitaan henkilöstöasioiden osaamista, eli miten puhua ihmistä ihmiselle. Ja kun tämä antaa mahdollisuuden tutustua työelämäjakson kautta eri yrityksiin, niin silloin myös opiskelijalla, vaikka siellä ei olisikaan paikkoja auki, niin opiskelijalla on mahdollisuus tehdä itsensä siellä ja sen HR-työ näkyväksi. Ja sitten se työssäoppimisjakson jälkeen monessa yrityksessä on käynyt niin, että he on todennut, että eihän me tulla toimeen ilman tätä HR-assistenttia. Aivan. Eli nyt kannattaa siis hakea. Kiitoksia Tiina ja Irma haastattelusta. Kiitos. Kiitos. Koulutukseen haetaan osoitteessa www.työmarkkinatori.fi. Valitse etusivuilta henkilöasiakkaat ja avautuvalta sivuilta haussa oleva työvoimakoulutus. Hakutoiminnolla löydät etsimäsi koulutuksen ja helpottaaksesi tätä, niin se hakulinkki löytyy myös sieltä chatin puolelta. Kun kirjaudut verkkopankkitunnuksilla palveluun, niin hakemukseen tulee valmiiksi työ- ja koulutushistoriatietosi. Hakemuksen perustelut kohdassa voit kuvailla tarkemmin osaamista, motivaatiotasi ja soveltuvuuttasi haettavaan tehtävään, ihan niin kuin Irma tuossa jo teille antoikin neuvoksi. Ja hakemus kannattaa täyttää huolella, sillä valinnat koulutushaastatteluihin tehdään hakemuksessa esitettyjen tietojen perusteella. Tietovalinnasta tulee näkyvin oma asiointipalvelun heti, kun valinta on tehty. Kiitos, että seurasit tätä lähetystämme. Näitä lähetyksiä tehdään juuri teitä varten, joten voit auttaa meitä kehittymään jättämällä meille palautetta. Ja palautetta voi jättää chatista löytyvän linkin kautta. Palaute tulee oikeaan osoitteeseen, kun kohdistat sen Pohjanmaan T-Live-tiimille. Nyt ei muuta kuin onnea hakuun ja mukavaa päivänjatkoa. Thank you.